Andreas! Andreas! Koska sinä ajattelit mennä oikeisiin töihin? Kokkiin musta nyt ei ainakaan tuu. Just melkein sytytin. Tulipalo. Suomen vaarallisimmat ammatit. Palomies. Mennäänhän töihin. Tuntuu vähän Tänään ei oo kenenkään mummu vaarassa kuin meikä työvuorossa. Huomenta. Andreas, Savu Kolmonen. Tervetuloa Järvenpään paloasemalle. Kiitos. Moro. Terve. Andreas. Hauska tavata. Moi. Petri. Andreas. Mun tavoite tämän työpäivän aikana on ymmärtää, miksi joku haluaa olla palomies ja mitä se oikeesti vaatii. Onko sulla mitään kosketuspintaa niin palomiehen? Et siis mä oon ihan puhtaalta pöydältä tunten, mä en tiedä mitään. No, Andreasta odottaa oikein mielenkiintoinen päivä, että Heti aamusta ensimmäisenä laitetaan omat hätävarusteet valmiiksi, jonka jälkeen tarkistetaan kalusto ja niiden toimivuus. Kuinka paljon tässä autossa on vettä? Tässä on pikkasen alta 3000 litraa. 3000 litraa. Tässä on tämmönen nappi. Okei. Vai kaasu? Painaa kaasua. Okei, miten tää menee alaspäin? Sä käännät tosta eteenpäin. jalat siihen ympärille. Joo, minne piti mennä? Onko tää joka aamunen tämmönen kahvitteluhetki tässä? Joo, aamulla tsekataan nuo kamppeet, että kaikki toimii. Sen jälkeen tullaan kahville, käydään sitten läpi, että mitä työvuoron pitää sisällään. Nyt jaksoa työvuorossa pelastaa ihmisiä. Semmoista aika korinomasta tunnelmaa, että kaikkea tehdään niinku yhdessä, että toivon mukaan osallistut tänään kimpparuokaa. Joo. Noniin. Totta kai. Hyvä tekee ruokaa. Mä oon. Noniin, joo. Mun nimi on Saku. Tää on tämmönen aikuisten päiväkoti. Tässä me vuorokausta duunataan, hengataan ja normityöhön verrattuna niin on tää aika poikkeavaa. Lapsena oli oikeastaan 2 eri vaihtoehtoa, että palomies tai astronautti, ja päädyin sitten lopulta palomieheksi. Oli varmaan vähän helpompi päästä. Paljon tuli oltua varastomiehen hommissa ja siellä oli vaan sen takia, että sai niinku rahaa, että maksoi laskut, niin jotain enemmän sisältöä halusi sitten siihen, mitä tekisi loppuelämää näin, ja siitä on nyt sitten kohta 20 vuotta, että nopeasti on mennyt aika. Niin kliseiseltä kuin se kuulostaakin, niin mikä päivä ei ole samanlainen. Tää on palomiehen painajainen. Mennä työvuorossa vessaan. Mietitkö, nyt tulee hälytys. Täällä on seinissä uusi maalaus. Uusi taideteos. Seinät on uuden väriset. Seinät ne kokee uuden elämän. Seinät. Nyt keikka. Käytännössä ollaan ihan aina 24/7 hälytysvalmiudessa. Tässä on ollut luokka retkellä, juna alkanut palaamaan. Yksi tommonen säkki kuvastaa yhtä pikkulasta. Sitten tuolla on yksi isompi nukke, joka on opettaja. Ja ne on pelastettu. Pelottaako sua ikinä, kun sä lähet keikalle? Semmoinen hyvä jännitys on, että sykkä tähän vähän nousee attuun. Ja Enemmänkin se on, että vihdoinkin on se niin kuin näytön paikka siinä. Että Tietyllä tavalla tämä ammatin, siis se jännitys mikä on, voin ihan suoraan sanoa, että kun mennään johonkin suljetun tilan paloon, niin 500-1000 astetta lämmintä ja ollaan siellä. Se fiilis on enemmän semmoinen, että on niinku adrenaliinia kehossa ja se on niinku
siistiä, että jostain lukenut hyvän kommentin, niin se kuvastaa mun mielestä aika hyvin tämä seuraava, että rohkeus ei ole pelottomuutta, vaan sen tajuamista, että jokin muu on pelkoa tärkeämpää. Jotta mä oikeasti ymmärrän, miltä palomiehenä tuntuu olla hätätilanteessa, mun pitää suorittaa 3 tehtävää, joista ensimmäinen on tieliikenneonnettomuus. Onko mä uhri? Sä oot uhri. Tiesitkö, että se on muuten yleisin kuolemansyy nuorilla miehillä? Väsyneenä ajaminen. Ne ajaa puu. Ne yliarvioivat suorituskykynsä. Terve potilas pelastuslaitokselta. Odotellaan hetki, kohta alkaa kuulua kolinaa jo. Syy minkä takia mä oon tässä, niin mä pidän sun hengitysteitä auki. Niin. Mä luulen, että muuten vaan koskettelet. Toisena korkean paikan pelastus. Tää on se, millä sä laskeudut. Okei. Varisee! Noin. Työssä on paljon varjopuolia, mutta kyllä sitten on näitä tämmöisiä upeitakin hetkiä, jos yhtään tykkää nauttia tämmöisestä vähän elämyksestä. Kohta lähtee katto kääntymään. Saadaan lisää tilaa tänne. Ei hätää kisso meikä pelastaa sitä puusta. Tässä on moni mies musta kiinni. Otanko mä tätä? Olisin kaikki pitänyt joskus kokea. Kolmannella. 1, 2, 3. Täytyy sanoa, että oli turvallinen olo. Vaikka auto näytti tuolta. Ne pelasti mut, nyt mä kävelen täällä. Alhaalla! Ja sit lähtään kohti 3. savupelastustehtävää. Mikä on mielenkiintoisin kenties keikka, mikä tulee mieleen? On yksi keikka, mikä on jäänyt itsellä mieleen ja sitä on työstänyt ihan työpsykologin kanssa sitä. Joskus mietin silloin, kun olin pelastusopistossa, niin mietin, että miten sit kun on vaikka junaradalla ja sä oot lapioimassa sitä ihmistä siihen jätesäkkiin ja näin, että miten sä niinku käyttäydyt siinä tilanteessa. Usein niissä hetkissä tavallaan siinä on semmoinen työminä, kuka niinku kohtaa sen ja hoitaa sen tehtävän. Niin Mä en käsittele mitään tunteita sillä hetkellä, kun mä teen työtä. Sen jälkeen saattaa tulla sit erilaisia niinku tunnetiloja. pääset työvuorosta tai jos asemalla vähän rauhoittuu meininki, niin sitten saattaa niinku tulla se raffikeikka mieleen. Ja nykypäivänä yritetään niinku enemmän panostaa siihen, että puhutaan ja meitä yritetään niinku oikeasti kuunnella. Henkinen jälkipurku on äärimmäisen tärkeää, että ei jää mitään tonne niinku kotiin vaivaamaan. Sopiiko kysyä, minkä tyylinen se keikka on? se oli tämmönen itsemurhatehtävä. Okei. Sanotaan näin. Enempää en siitä paljasta, mutta itsemurhatehtävä. Jaa. Aina jos on joku tilanne, että joku joutuu onnettomuuteen tai sydän pysähtyy tai näin, että jotain elvytetään, että jos me saataisiin sillä omalla työllä, me saataisiin hoidettua se niin hyvin, että kun se ihminen pääsee pois sairaalasta, niin se pääsisi palaamaan siihen arkeen, mitä se eli ennen sitä sairaskohtausta, niin se olisi se, mikä olisi se optimi. Mutta siihen valitettavasti ei aina päästä, mutta välillä siihenkin päästään, niin ne on niinku iso juttu. Savusukellusharjoitus, missä suoritetaan etsintää ja pelastusta. Mikäli tulee jotain poikkeavaa, niin tosi vaara, ilmoitus ja Saku avaa pihalla kaikki mahdolliset luukut. Siellä voi nähdä korkeintaan jotain valonkaijastusta ja tuntee vähän lämpöä, niin ennen kuin astutaan sinne savuseen tilaan, päätetään aina joku suunnitelma ja sitten meillä on myös varasuunnitelma ja sitten on joku hätäsuunnitelma. Letku siellä on aina meidän semmoinen henkivakuutus, että letkuu pitkin tullaan pois. Koko ajan kuljetaan siinä, että meidän letkua syy yhteensä polvien välissä. Nyt mennään. Ovi meni kiinni ja savu ympäröi mut. Mun piti yrittää tuntoaistilla edetä ja tunnistaa missä mä oon. Kuvittelin, että mitä jos?
olisi oikea tilanne. Olisi liekkien keskellä huutavia ihmisiä ja ruumiita joka puolella. Tässä näkee niin paljon semmoisia asioita, mitä kenenkään ei pitäisi koskaan nähdä. Mutta kun jonkun ne pitää vaan kohdata ne tilanteet. Paljon te uhri painaa? Toihan oli ihan kevyt. Niin oli, mä mietin, että se on oikea ihminen, niin se ei tule noin helposti. Kyllä. Todellisuudessa siellä voi olla kuuma, siellä voi olla vielä niin kuin tummempaa. Tää oli tämmöistä haaleita keinosavua, simppelit tilat, ei mitään niin kuin haasteita oikeastaan, mutta sait sä vähän niin kuin semmoista niin kuin kuvaa siitä, mitä se voi olla? Siis joo, jos mä mietin, että vierastalo ja siellä on joku 2 kerrosta ja ei tiedä yhtään mitään, siellä ei oikein näe mitään, niin se voi olla vähän sykettä nostattavampaa enemmän tätä. Kyllä. Tuo on yhtä harjoittelua. Sitten kun se hetki tulee, niin sun pitää pystyä pelastamaan Jarmo. Jarmo! Yksi ihminen, joka tekee uran palokunnassa, niin kuinka paljon se on mukana pelastamassa ihmisenkin koko uran aikana, niin se on superhienoa. Olosuhteet, niille me ei voida mitään, mutta sitten työporukalle me voidaan kyllä. Se, että se työyhteisö on niin voimakas tuki meille kaikille. Niin kyllä tässä kun ollaan aina vuorokausi ollaan yhdessä, niin kyllä tässä kaverit on tullut hyvin tutuiksi tässä vuosien varrella. Ja työyhteisö on meidän työvuorossa aivan erinomainen, että välillä jopa niin kuin unohtaa olevansa töissä. Että se tässä on. Tänne on just sen takia aina kiva tulla. Siis tässä on varjopuolensa on myös toki yksi vanha työkaveri. Timolle terveisiä. Olisi halunnut eläkkeelle jo paljon aikaisemmin, mutta sitä ei päästetty ja se 59-vuotiaana löytyi kotoota sitten kuolleena valitettavasti. Se tietysti kun ikää tulee, niin rupeaa huolettaa se mietityttämään se oma tulevaisuus tällä alalla. Tämä on kuitenkin niin fyysisesti rankkaa. Jos eläkeikä on noin 70, niin tässä niin kuin se on sairaseläkkeelle tai hautaan. En muista milloin se vaihtui 5 ylöspäin, mutta se tiedetään, että palomies ei pääse terveenä eläkkeelle. Että parikymmentä vuotta pitäisi pysyä vielä tosi hyvässä kunnossa, niin jossain kohtaa se fysiikka valitettavasti loppuu. Koetko sä, että se olisi turvallisempaa, jos sä pääsisit eläkkeelle 55 vuotta? Se olisi mulle turvallisempaa, mun työkavereille turvallisempaa sekä ennen kaikkea sille pelastettavalle. Pojasta polvi paranee. Puhutaan miespolvelta toiselle. Just niin kuin palomiehet. Reissumies ja palomies, siinä on jotain kaunista. Puhutaan tunteista. Koko komppania ruokitaan. Niin. Mitä serkkua se Andreas meille tekee? Tässä on luvassa pekonipasta, pasta bolognese pizza. Eihän nää Jani mene mitään sekaisin. Ei mene mitään. Mä autonta ruokaa muuten. Onko täällä kuinka gluteenitonta tai laktoositonta tai? Yksi on hivenen laktoosirajoitteinen. Okei. Jani, mikä on hivenen laktoositon? En tiedä mitä se nyt rupee röpöttää yhden yön peräreikä. Voi vähän vetää, mutta Karasta pohjasta pinkas. Vähän palopohja. Yritin tossa paistaa. Oikeesti palopohja. Onneksi ollaan kalvan sanoo. Parasta mulle on se, että mun on mukava tulla töihin ja mukava lähteä töistä pois. Mä oon löytänyt semmoisen työn, missä mä todellakin viihdyn. Niin mulla on joka kerta mukava tulla töihin ja mä odotan kyllä työpäiviä. No täytyy sanoa, että vaikka mä oon ollut täällä nyt 12 tuntia, niin tässä ajassa jo tuntuu, että olisi niinku osa porukkaa. Tai silleen, että täällä niinku huumori lentää ja kaikki on avoimia ja juttelee. Ja Tänään mä tajusin, kuinka kaikista varjopuolista huolimatta nämä tyypit, nämä supersankarit, toistensa tuella on kuin yhtä isoa perhettä. Ja niin kuin ne palomiehet sanoo, niin
kaikki kamaluudet, mitä nyt ollaan työvuoroaikana nähty, niin ne jää näihin kaappeihin, kun työasu otetaan pois ja siviili lähtää puhtain mieli. Laitetaan reissumiesuniformu taas takaisin. Kohti uusia seikkailuja. Heippa! Yes! Kiitos! Kiitos! Mut nyt meidän pitää tulla sieltä tonne... Niin joo, totta.